Yksi sanoma Jarppi as a Service-palvelun kulmakivistä on kasvun luonti. Ja silloin sitä kasvua haluaa, niin silloin konsultinkin pitää laittaa kädet saveen. Mikä ihme täällä haisee? Raha! Kasvua ajatellaan usein liian monimutkaisesti, mutta ei se ole lopulta niin erikoista. Tehdään hommia ja saadaan numeroita, jotka on isompia kuin vanhat numerot. Tuloksellisuus. Se on meidän peli. Nyt me puhutaan siitä, miksi markkinointi ei kannata. Eihän tässä ole mitään järkeä. Totta kai se välillä kannattaa. Kato nyt tätäkin. Se meidän aamunen growth hack, se meni jo viraaliksi. Kattokaa tätä jenkiä. Ei vissi kasvu kiinnosta. Nyt on vielä tuorettakin. Hei, ihmiset. Yli 500 000 katselukertaa. 2 tunnissa. Suurin osa Saksasta. Mutta miten tämä liittyy tähän meidän yritykseen? Hei, come on. International, katsot. Isosti hei. Think big. Ensin Saksa, sitten Eurooppa. Siitä jenkit. You welcome. Siis loppupeleissä ketään ei kiinnosta, millainen sun brändi on. Onko viraalihittejä, ansaittua mediaa tai skaalattavaa disruptiota. Se on ihan sama, millaisen tunnesiteen sä oot saanut luotua sun asiakkaisiin, koska loppupeleissä ainut, mikä ratkaisee, on promokoodi. Se on modernissa markkinoinnissa kaikki kaikessa.